Tämän jakson sponsoroi Autotalo Amperi. Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Tänä vuonna meillä on ollut kunnia saada Kempower meidän sponsoriksi. Ja tässä jaksossa käsitelläänkin luonnollisesti aihetta Kempower. Niin, vähän updateia, että mitäs kaikkea onkaan tapahtunut. Meillä on pari mielenkiintoista vierasta, jotka siellä ovat töissä, tekevät hieman erilaisia juttuja. Meillä on ensimmäisenä lauteella Erik Kanerva. Hyvää päivää, Eki. Tervehdys herrat ja kiva olla mukana. Mahtavaa, että pääsit linjoille. Aloitetaan tämmöisellä perinteisellä kysymyksellä. Millä autolla sä Eki ajat tällä hetkellä? No, tällä hetkellä alla on nyt saksalainen sähköauto, eli BMW iX40 on nyt kulkineen työsuhde sellaisen. No niin, mitä sä oot tykännyt? Mä oon ollut kyllä tosi positiivisesti yllättynyt. Toki mä tilasin auton hyvin varhaisessa vaiheessa, mutta mulla oli ehkä siihen semmoinen lähestymistapa, että on tuommoinen vakiintunut iso merkki kyseessä, niin mikä siinä voisi mennä pieleen, ja eihän siinä mikään pieleen mennyt. Auto on ollut erinomaisen hyvä ja kaikin puolin vakuuttava. Et mä oon ollut kyllä tosi tyytyväinen sen tarjoamia ominaisuuksia ja kyytiä. Hyvä. Sulla on ehkä kaupallisen alan koulutus, mutta sä oot tehnyt oikeastaan koko työuras autojuttuja. Kerros vähän, miten sä olet päätynyt Kempowerille? Tämä on oikeastaan aika mielenkiintoinen tarina. Autoala on tosiaan hyvinkin tuttu ja hyvin lähellä sydäntä, eli siellä tosiaan monia merkkejä taustalla, muun muassa toi Tesla ja sitten Volvo Cars ja sitten toi VW-auto, nykyinen K-auto myöskin siellä. Mutta tavallaan se oli kyllä semmoinen aika pitkälti vaiheittainen prosessi, eli ensin tuolta autokaupan kautta tavallaan saatiin se ponahduslauta tähän, eli pistokehybridithän tuli Volvolla kuitenkin aika varhain, ja mulle sitten niin lankesi sellainen tehtävä, että olin mukana siinä hankkeessa, jossa lanseerattiin ensimmäinen Volvon V60 pistokehybridi diesel sellainen Suomen markkinoille, ja siellä tuli ensikosketukset sitten lataamiseen, joka oli pääosin AC-latausta, ja sitä sitten lähdettiin ulottamaan jälleenmyyjäverkostoon, ja mitä siellä myöskin tehtiin, niin oli sitten, että luotiin ne tavallaan perusedellytykset, että niitä autoja voidaan huoltaa, ja sitten, että niitä voidaan sitten myös asiakkaille luovuttaa, eli siihen liittyi tämmöinen kokonaisvaltainen prosessi, ja tämä tosiaan opetti hirvittävän paljon, ja siellä tuli sitten nämä sähköisen liikenteen silloiset toimijat, joista moni on edelleen niin täydessä iskussa, niin tuli hyvinkin tutuksi. Sittenhän se oikeastaan niin kuin isompi purasu tuli siinä Teslan kohdalla, sitten kun mentiin tuohon täyssähköisyyteen. Ja sitten olin siinä välissä myöskin tuolla startup-puolella ja siellä auton vertaisvuokrauspalvelukuvioissa, jossa tuli sitten älyliikennekuviot tutuksi, mutta että tulikin sellainen mielenkiintoinen puhelinsoitto ja siihen tarjoukseen ei voinut muuta kuin suostua ja sillä reissulla me nyt sitten ollaan. Missä vaiheessa sä niinkö hiffasit, että sähköauto tulee olemaan se juttu? Kyllä mä ymmärsin sen aika sinne. Mulla on ollut ehkä sellainen ehkä vähän ennakoiva ote muutenkin tämän uran aikana. Siinähän on tietenkin ollut osin paljon niin kuin omaa ehkä kontribuutiota siihen, mutta sitten toki tuuriakin. Ja tavallaan ehkä se, mikä tähän niin kuin ajoi, niin oli se, että jos sitä isoa kuvaa katsoo, niin kyllähän se lähti sieltä pistokehybridistä. Eli tavallaan se ensikosketus siihen, että pääsi pienen pätkän sähköllä, niin sitten tuli ehkä se ajatus siitä, että miksei se pätkä voisi olla vähän pidempi. Ja sitten tuolla Volvon aikaan niin pääsin silloisia sähköautoja kokeilemaan muitakin. Ja tavallaan se ehkä, mitä se tarjosi kyydin puolesta, mutta sitten myöskin kustannusten puolesta, niin oli kyllä vakuuttavaa. Ja sieltä se tavallaan rakentui se kuva siitä, että kyllä me tähän mennään. Mutta sitten se, että kuinka kauan siihen meni, niin kyllä siihen meni enemmän aikaa kuin mä olin ajatellut, jos ollaan ihan rehellisiä. No nyt sä oot ollut Kempowerilla
oikeastaan se alusta alkaen, niin mitä sulla siivousalueeseen kuuluu? Mitäs kaikkea sä oot siellä duunaillut? Mä olin ensimmäinen itse asiassa Kemppi-konsernin ulkopuolelta rekrytoitu henkilö ja mun ensimmäinen tehtävä oli lähteä rakentamaan myyntiä. Silloin kun mut palkattiin, niin mä esitin toiveen, että mä saisin myöskin ottaa siihen tämän markkinointikulman. Ja se oli aika mielenkiintoinen kokonaisuus siinä mielessä, että mulla oli etuoikeus päästä työskentelemään näiden ensimmäisten sitten työntekijöiden kanssa. Ja mitä silloin tehtiin, niin oli, että lähdettiin oikeasti rakentamaan ihan puhtaalta pöydältä tätä kuviota. Totta kai sitä oli valmisteltu huolellisesti yhtiön puolelta. Mutta sitten tavallaan se, että miten me tultiin näkyviin ja miten nämä ensimmäiset askeleet otettiin, niin siinä oli kyllä mielenkiintoinen harjoitus, johon liittyi kyllä monia eri tahoja. Mutta se, mikä siinä oli ehkä tärkeintä, oli se, että meidät tunnistettiin tämän meidän taustan takia markkinoilla, etenkin näillä lähialueilla varsin hyvin. Ja sieltä syntyi sitten se luottamus myöskin siihen, että pidetään kiinni siitä, mitä luvataan, ja siinä mun mielestä me ollaan kyllä onnistuttu erinomaisen hyvin, ja asiakkaillehan siitä kuuluu iso kiitos, ja etenkin niille, jotka ennakkoluulottomasti silloin ihan aikaisessa vaiheessa lähti meidän kelkkaan. Et meidän ensimmäinen isompi julkitulo nettisivujen lisäksi hän oli itse asiassa Bauma-messut Münchenissä, ja sinne lähdettiin yhteistyössä niin semmoisen kaivosteollisuustoimijan kuin Normetin kanssa. Eli se oli oikeastaan se ensimmäinen julkinen isompi näkyminen maailmalla. Ja siitä sitten lähdettiin niin järjestelmällisesti rakentamaan niitä seuraavia askeleita, jotka sitten tuolta muun muassa somen syövereistä niin aika hyvinkin löytyy. Sieltä löytyy Tesla Björnin ensimmäiset havainnot meidän nykyään dynaamisesta, mutta silloin moniulostulojärjestelmästä, joka rakennettiin Espaan Bollelandiin siihen Oslon pohjoispuolelle, ja sitten lähti moni muukin isompi sitten kaupallinen toimija meidän kelkkaan, ja sieltä se on rakentunut sitten vaiheittain. Ensin ehkä täältä Pohjoismaista ja Pohjois-Euroopasta, mutta nyt sitten globaaliksi liiketoiminnaksi. Sulla taisi olla nyt niin kuin Pohjoisen Euroopan myynti sun siivousaluetta tällä hetkellä. Pitää paikkansa. Siinä on Pohjoismaat, Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, sitten on Baltian maat, eli Viro, Liettua ja Latvia, ja sitten onpa siellä myöskin sitten Brittein saaret, eli kuningaskunta ja sitten Irlanti ja Skotlanti. Tämä on ollut mielenkiintoinen vuosi, varsinkin näin ihan sähköautoilijan silmin. Suomeen on tullut aika paljon uusia latauskenttiä, kokonaan uusia toimijoita myöskin, ja eräät toimijat ovat sitten entuudestaan laajentaneet. Ja tietysti sitten siellä on Kempoverin laitteita tullut Suomessa niin kuin kentälle enempi, niin uusiin latauspisteisiin törmää jatkuvasti. Niin millainen tämä vuosi on ollut sulle ja Kempoverille, ja mitä kaikkea on tapahtunut? Se on ollut tosi vauhdikas kasvun vuosi. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ja sehän ei suinkaan rajoitu tähän omaan alueeseen, vaan myöskin tuonne muualle Eurooppaan. Sitten mikä on erinomaisen mielenkiintoinen hanke on toimia Pohjois-Euroopan avaus, Pohjois-Amerikan avaus, anteeksi. Sitten ylipäätään nähdä sitä tavallaan kulkua, missä latureita toimitetaan kaikille neljälle mantereelle. Ja kyllä tämä on ollut niin meille varsin mielenkiintoinen vuosi, mutta hyvin työntäyteinen sellainen kanssa, että se, mistä se ehkä näkyy, on esimerkiksi tuo meidän henkilöstön määrän kehitys, joka on ollut varsin vauhdikas. Ja sitten se, että mitä me pystytään sitten tuolla myöskin aina välillä somessa kertomaan, että mitä uusia avauksia ollaan pystytty tekemään, niin kyllähän ne tavallaan kertoo selkeätä kieltä siitä, että liikenne sähköistyy eri maissa toki eri tahtia, mutta suunta on selvä. Ja se on se, että sähköisen liikenteen nämä eri segmentit ja liikkumismuodot yleistyy hyvinkin monella alueella. No millaisia trendejä siellä markkinoilla nyt on, kun ne teidän asiakkaat on niitä latausoperaattoreita, jotka sitten niitä verkostoja pyörittelee, niin onko ne kentät,
ja se laitteisto, mitä he tilaa, niin tavallaan samanlaista kuin 2-3 vuotta sitten, vai onko tullut jotain muutoksia? Mitä ne haluaa? Kyllä me nähdään, että tämä moniulostulo, monipistokemaailma on tavallaan se, mikä tässä nyt alkaa enemmän ja enemmän voittaa maaperää. Se on ihan selvä juttu. Eli nyt kun sähköautojen määrä kasvaa, niin kyllä se, mitä ihmiset hakee ja etenkin nuo loppukäyttäjät on, että kun sinne latausdestinaatioon tai latausasemalle mennään, että sieltä löytyy pistokkeita isompi määrä. Sitten mikä myöskin nähdään on se, että tehot kasvaa. Eli kyllähän se autojen kehitys tätä siivittää, eli se tarve tulee ihan puhtaasti sieltä, että latauskyvykkyys ajoneuvoissa kasvaa, mutta samalla se ei poista sitä, että ihmiset hakee tosiaan sitä, että siellä löytyy niitä pistokkeita iso nippu, koska jokainen, joka on sähköautojen kanssa enemmän pelannut, niin tietää, että se on parempi saada siihen jotain latausta kuin ei lainkaan latausta. Ja siinä sitten nämä esimerkiksi nyt Norjan suurimmat järjestelmät, joissa pistokkeiden määrä ylittää jo 20 per saitti, niin kertoo kyllä sitä, että tämä tulee yleistyä myöskin muualla. Sitten toinen juttu, joka nyt muuttuu myöskin, niin on raskaan liikenteen mukaantulo. Eli se, että meillä on sähkökuorma-autoja ja nyt myös sähkörekkoja tulossa ja aika isosti, niin nekin luo sitten omia tarpeitaan tonne ja siellä on yksi ohjaava tekijä ja se on kovemmat tehot. Ja onpahan siellä horisontissa semmoinenkin kirjainyhdistelmä kuin MCS. No varmaan sitten tämmöisiä markkinoiden erikoisuuksia, eli mitä missäkin eri maissa, mihin kiinnitetään huomiota. Ensimmäisen mun tulee mieleen Pohjois-Amerikassa, että siellä aselatauspisteessä usein kiinteät kaapelit. Niin mitä tämmöisiä erikoisuuksia eri markkinoilla sun nähdäksi on? No oikeastaan se, mikä on ehkä semmoinen suurin juttu, niin on esimerkiksi verkkokyvykkyydet eri maissa, millaisia ne on, ja se sähkön saatavuus. Tämähän on sellainen tavallaan kilvajuoksu, tämä on semmoinen isompi kuvio ja aika yleismaailmallinenkin sellainen. Eli se, että pystytäänkö tämmöisiä isompia järjestelmiä perustamaan ja että onko niille valmiuksia ja sitten se, että pystyykö eri toimijat sitten saamaan sellaisia alueita itselle ja omaa hallintaansa, että näitä pystyy näitä saitteja perustamaan. Tämä on ehkä mun mielestä sellainen yksi hirvittävän tärkeä asia. Ja sitten tietenkin niin tavallaan näiden eri markkinoiden kypsyys. Eli jossain ollaan edelleen sitä mieltä, että tämmöinen perinteisempi standalone-laturi on se tavallaan lääke tähän sähköautoiluun, ja sitten taas muualla nähdään, että se onkin hyvin erilainen järjestelmä, mikä sinne tarvitaan. Ja kyllä mä seuraan hyvin vahvasti esimerkiksi edelleen Norjan kehityskulkua tuossa. Et olkoonkin, että siellä on sitä markkinaa tuettu hyvin vahvasti valtion taholta, mutta samalla me kanssa sitten tuolta käyttäjien kautta niin nähdään, että mitä he siellä hakee. Ja nythän tosiaan niin henkilöautojen lisäksi niin tulee jakelupakettiautoa, tulee jakelukuorma-autoa, tulee rekkaa pidemmän ajon siirtymään sellaista. Ja sitten esimerkiksi bussipuolellakin nyt näkyy sitten sellainen muutos, että aikaisemmin niin sähköbussit oli enemmän tämmöistä kaupunkiliikenneajoon soveltuvaa, niin nyt tähän sitten tämä Intercity, eli kaupunkien välinen liikenne, niin tulee. Eli sielläkin niin mennään jo aika isoilla akuilla niissä busseissa, joka muuttaa sitten sitäkin kuviota isosti. Mitkä on Euroopan maista kaikista haastavimpia nimenomaan sähköverkon osalta? Onko se jossain Itä-Euroopassa vai Espanjassa, missä? Siinä ei oikeastaan voi edes oikein yleistää, vaan se on enemmän tämmöinen tavallaan alueellinen juttu. Kaupunkialueet on tuttuun tapaan niin varsin hyvin varustautuneet tähän ydinkeskustasta, toki pois lukien. Mutta sitten kun mennään esimerkiksi maaseudulle ja se tavallaan niin kuin kantaverkko on heikompi, niin silloin se auttamatta ohjaa myöskin siihen, että se sähkön saatavuus siellä on heikompi. Et en mä sanoisi, että välttämättä niin kuin sellaisia selkeitä niin kuin tosi haastavia maita siellä olisi, vaan että siinä on vaan aika iso vaihtelu siinä suhteessa, että missä päin eri maita esimerkiksi liikutaan. Ja kyllähän me nähdään, että
latausta, niin perustetaan tosiaan niihin liikenteen solmukohtiin ja niihin, missä liikenne luontaisesti tapahtuu. Ja sitten nämä muut käyttökohteet niin määräytyy sitten erikseen ja riippuen siitä, että mistä niitä sähköautoja sitten loppukädessä on ja millä tiheydellä niitä sitten esiintyy. Onko tämmöiset puskuriakut tulossa nyt seuraavan vuoden sisään niin markkinoilla vahvasti? Noista akkutuetuista järjestelmistä hän kysellään jonkin verran, mutta siellä on edelleen niin se surullinen tosiasia, että se kustannus nousee auttamatta aika korkeaksi. Eli niitä kyllä ihan varmastikin tutkitaan ja niihin myöskin valmistaudutaan, mutta tavallaan se hetki, kun ne valtavirtaistuu, niin se odottaa kyllä tuloaan. Että tällaiset tavallaan sitten ensiaskeleethan on kyllä otettu. Että niitä me nähdään tuolla kyllä nyt eri maissa, että haetaan aurinkovoiman kautta, tuulivoiman kautta sitä uusiutuvaa energiaa sinne ja se akku on siellä välissä, mutta nämä ehkä ensimmäisen vaiheen akustot on aika maltillisen kokoisia, mutta varmaan tulevaisuudessa niin niiden koot kasvaa ja sitten niiden merkitys tavallaan just näissä kohteissa, missä sähkön saatavuus on rajallista, niin siellähän ne on tosi perusteltu ja sitten tukemaan sitä sitten tehokkaampaa latausta, jossa on tämmöisiä tavallaan piikkiajanjaksoja, jolloin sitä sähkökyvykkyyttä tarvitaan siellä enemmän. Yksi tämmöinen Suomen markkinaerikoisuus on, kun itse olen muutamassa kymmenessä maassa nyt ajellut sähköautolla, niin meillä on erittäin vahvasti tuo ruokakauppa lähtenyt tähän mukaan, ja mä en ole missään muussa maassa nähnyt tällaista. Oletko sä samaa mieltä, että onko tämä suomalainen erikoisuus, ja onko Suomen markkinalla jotain muita erikoisuuksia? Mä sanoisin, että ehkä tässä voisi käyttää semmoista sanaa kuin edelläkävijyys Suomessa. Eli se, että latausliiketoiminta tulee tavallaan osaksi jotakin muuta ydinliiketoimintaa, niin mä näen sen enemmänkin semmoisena aika luontaisena kuviona. Mutta samalla mä tunnistan sieltä kyllä sellaisenkin jutun, että ei kaikki suinkaan halua sellaiseen lähteä, vaan käyttää sitten mieluummin operaattoripalveluita ja ulkoistaa sen ainakin osin jollekulle muulle. Ja se mun mielestä tässä on hienoa, että siellä on se tila näille kaikille erityyppisille toimijoille. Mitä me toki nähdään on, että tämä saattaa myöskin jalkautua tuonne muuallekin. Että jos me katsotaan nyt yhtä meidän julkista referenssiä, joka on Sainsbury's and Supermarkets Limited Briteissä, joka on yksi siellä retail-kaupan suurimmista toimijoista ja he tähän ryhtyy, niin se voi olla ehkä indikaatio siitä, että tämmöistäkin nähdään enemmän, mutta Suomen osaltahan tämä on ollut sähköautoilevalle kansalle ihan lottovoitto, että nämä isot toimijat on lähtenyt täällä tätä sähköistä liikkumista tukemaan ja tarjoaa näitä palveluja. Mutta tosiaan, että miten se eri markkinoissa sitten tulee ilmenemään, niin siinä me tullaan varmasti näkemään aika isoa vaihtelua ja aluekohtaisia eroja. No otetaan sitten vielä loppuun, niin tuo raskas liikenne, mitä sä oot tässä parinkin otteeseen sivunnut, bussit, rekat, jakeluliikenne ja sitten vähän tämmöiset erikoisemmat kohteet, kaivokset, lentokentät ja niiden maa-ajoneuvot. Miten tämä sähköistyminen sun silmin etenee muualla kuin siellä henkilöautorintamalla? Kyllä se etenee nyt aika vauhdikkaasti, toi tosiaan kuorma-auto ja jakeluliikenne ja sitten rekkaliikenne, niin kyllähän se tulee ensinnäkin tuolta ihan noiden velvoitteiden kautta. Sielläkin nyt eri maissa toki erilaisia sitten taustoja niillä, mutta kustannussäästöt on yksi asia, mutta kyllähän se ympäristönäkökulma siellä on se vahvasti ohjaava tekijä. Sitten esimerkiksi näillä sitten enemmän erikoisaloilla, niin kuin kaivosliiketoiminnassa ja sitten satamaliiketoiminnassa, niin sielläkin niin on eri ajurit tälle. Satama-alueella esimerkiksi se, että ihan niin kuin kaupunkikeskustoissa kielletään polttomoottoriajoneuvoja ja työkoneiden liikkuminen, niin satama-alueella taas sitten niin rajoitetaan sitä perinteisillä polttoaineilla liikkumista, jolloin sinne tulee automaattisesti nämä akkukäyttöiset, ensin ehkä hybridimotorisoidut alukset, mutta sitten tuolla esimerkiksi kaivospuolella, niin siellä sitten taas on sellainen aika vahvasti ohjaava tekijä kuin se, että millaista siellä
kaivoksessa on sitten työskennellä, eli siinä on ihan se ihmisnäkökulma. Ja sanomattakin on selvää, että se sähköinen työkone siellä on vähemmän sitä siellä olevaa ilmaa saastuttavaa kuin se, että siellä mentäisiin sitten dieselillä ja siellä sitten varmasti niin voidaan saavuttaa erinäisiä kustannussäästöjä niin kuin tekemällä asioita eri tavalla kuin aikaisemmin. Niin nämä on niitä asioita, jotka siihen sitten vaikuttavat. No, onko nyt nähtävissä jotain haasteita tästä eteenpäin, miltä se Kempoverin tulevaisuus näyttää vai onko kaikki valoisaa? Se tulevaisuus on valosa. Jos me mietitään tätä markkinaa nyt ja miten se tässä kehittyy, niin ollaanhan me vasta alkuvaiheessa, jos ihan globaalilla tasolla sähköistä liikennettä katsotaan. Et nythän tietenkin eri markkinat elää tosiaan eri tahtia, mutta siellä on ihan selkeästi nyt nähtävissä se trendi, että tähän mennään. Ja meidän tehtävänä on sitten vastata siihen kysyntään näillä eri alueilla sitä mukaan, kun sitä tarvetta sieltä sitten luontaisesti syntyy. Ja sitten mikä on meille tärkeää on myöskin seurata näitä tosiaan markkinoiden tarpeita, että me pystytään mukauttamaan se meidän tuotetarjoama ja ratkaisutarjoama ja taustajärjestelmät ja kaikki muu, mikä siihen liittyy, niin sellaiseksi, että se puhuttelee sitten sitä loppuasiakasta ja ennen kaikkea loppukäyttäjää, olihan sitten henkilöauton kuljettaja tai sitten työkoneen kuljettaja tai aluksen kippari. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen palapeli, joka tässä tosiaan nyt palo palalta rakentuu. Kiitos paljon, Erkka, tulit meille vieraaksi. Oli mukava kuulla vähän Kempower-updateja sinulta. Kiitoksia isosti teille kanssa ja hyvät jatkot. Kiitos sekin. K-auto, miten voin auttaa? Onnistuuko K-latauksessa ihmisen lataus? Kyllä onnistuu. K-latausasemilla on aina kauppa vieressä. Auton latautuessa voit käydä vaikka sushilla tai ruokaostoksilla. Kiitos, hei! Aja sellaisena kuin olet. K-auto, merkkejä tulevaisuudesta. Autotalo Amperin myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman, kotiin toimitettuna. Volttiksen voit tuoda vaihdossa. Tsekkaa valikoima ja ota yhteyttä osoitteessa autotaloamperi.fi. Janne Pohjantähdeltä moro. Varmasti kilpailukykyiset vakuutukset sähköautosi, kotisi, lemmikkisi, läheistesi ja sinun itsesi turvaksi. Laita postia janne.tapio@pohjantahti.fi ja varaudu yllättymään iloisesti. Huomio, huomio. 11 kilowatin e-load-latauslaite 5 metrin kaapelilla, seinätelineellä ja sähköautomiehet kahvimukilla yhteishintaan 279, jonka lisäksi koodilla sähköautomiehet saat 10 euron lisäalennuksen. Laturille.shop. Laturille.shop. No niin, ja toisena vieraana meillä on Dala. Varmaan kuuntelijat ovat YouTubesta seuraalleet hänen videoitaan. Mies, joka rakentelee mitä uskomattomimpia systeemeitä vanhoista autoista ja sähköautoista, YMS. Millä autolla sä Dala tällä hetkellä ajelet? Moi. Joo, mä ajan vielä mun ikivanha Leafin kaa. Onko se saanut 4 akkupäivityksiä? Ja joo, kyllä se kelpaa. Mistä Daniel lähti tämä sun innostus rakennella kotiakkuja ja vaihtaa akkuja liifeihin ja korjata niitä ja kaikki tämmöinen, mitä sä oot tehnyt? Siis mä oon aina ollut ihan petrol head ja tämä kaikki aloitti melkein 5 vuotta sitten, kun mä päätin, että nyt mä ostan sähköauto. Mutta mulla ei ollut niin paljon rahaa, niin mä menin nettiautoon, mä otin halvin Nissan Leaf, mä ostin sitä, ja se oli akkuviallinen. No, sit mä vähän niin kuin miettin, että oi shit, mitä mä nyt teen. Tää oli kuitenkin, niin kuin, tää maksoi aika paljon tää auto, ja se kestää vaan 25 kilometriä, ennen se sanoi, että oho, joo, akku loppu. Ja mä olin vähän niin kuin surullinen, mietin, että no, ehkä Nissan korjaa tää auto, kun se on kuitenkin aika uusi vielä. Mutta korjaus ei onnistu, koska se oli niin kuin USA-import-auto, niin ei ole mitään takuu täällä Euroopassa. No, sitten mä olin vaan, että okei, pakko
korjaa itse sitten. Ja mä ostin, tai mä vähän niin kuin etsin tietoa netistä, ja loppujen lopuksi se ei ole niin vaikea niin kuin korjaa tämä akku. Se oli vain yksi kenno, oli vähän niin kuin matalempi kuin ne muut, niin mä vaan avasin, tein manual balansointi, ja sen jälkeen auto aloitti toimimaan. Ja sen jälkeen niin mä päätin, että täytyy ehkä niin kuin keksiä joku business, ja mä perustettiin tämä mun oma firma Dallas EV Repair sitten. Oliko sulla joku sähköalan koulutus taustalla? Mä oon automaatioinsinööri, niin ei mitään niin kuin korkea jännite tai tämä tavallinen AC-jännite päätevyys, mutta onneksi nämä sähköautot, ne ei vaati mitään tuommoiset. Ainut mitä sä tarvitset on tämä SFS 6002 sähkötyöturvallisuus, mutta joo. Sä oot niitä kotiakkuja kanssa rakennellut vanhoista Leafin akuista. Mikä triggeröi tällaiseen? Joo, sitten kun mä olin päivittänyt pari niin kuin asiakasprojekteja, niin mul alkoi olla aika paljon tämmöiset niin kuin ylimääräiset huonoja akkupäkkejä. Ja huono akku on kuitenkin yli niin kuin 70% state of health jäljellä, niin se on aika paljon voima vielä siellä. Niin oli kaikki nämä vanhat niin kuin ratkaisut niin kuin uudelleenkäytöt, se oli aina niin kuin ota akku irti, sitten splittaa kaikki sellejä niin, että sä saat uudelleen järjestetty sitä niin kuin 48 volt järjestelmä. Mutta tämä oli mun mielestä niin kuin liian hankala, niin mä on tää viime vuonna mä oon keksinyt tämmönen niin kuin tapa, miten sä voit niin kuin vaan käyttää tää iso akku niin kuin se on ja vaan laittaa se suoraan tonne aurinkoinverterille ja ajaa sitä niin kuin, ja koko talo niin kuin akkunkaan. Eli sulla on kirjaimellisesti Leafin akkupaketti, johon sä vaan lyöt piuhat kiinni. Kyllä. Ilman, että sun tarvitsee avata sitä. Uskomatonta. Nyt kun sulla on ollut se Leafin akku siinä kotiakkuna, niin minkälaisia kokemuksia siitä on kertynyt, kun se on ollut aurinkopaneelin kaverina, niin tarviiks ostaa kesällä sähköä ollenkaan verkosta? Sä et tarvi ostaa mitään. Mä otin aika pieni akku, se on vaan 30 kilowattuntia, niin jos mä tekisin tää uudestaan, mä suosittelen, että laitan vielä niin kuin pikkasen isompi akku, ehkä joku Tesla Model 3 akku tai jotain tuommoista. Mutta kyllä, mä en ostanut niin kuin mitään sähköä siellä. Mä uskon, että tämä viimeinen lasku, se oli 6 kuukautta ja se loppusumma oli 30 senttiä tai jotain tuommoista. Ryöstöhinta. Joo. Joo, niin suosittelen kyllä. Ja vaikkapa on talvi nyt, niin tämä akku on vielä niin kuin käytössä niin kuin joka päivä. Vaikkapa aurinko ei paista ollenkaan, niin mä käytän niin kuin yösähkö. Niin kuin joka ilta kello 00-06 akku lataa niin kuin verkosta ja sitten niin kuin koko päivä käyttää sitä energiaa. Ja myös kun sähköauto tulee siinä niin kuin illalla ehkä kello 5-6-7, niin se lataa akkusta sitten. Ja se on aika fiksu tapa, koska sä voit myös vaihtaa toi liittymätyyppi ja käyttää vaikkapa niin kuin yösähkö tai myös niin kuin pörssisähkö. Se sopii myös. Kyllä. No sä oot tehnyt noihin liifeihin kaikenlaista. Mukaan lukien sä teit aikanaan akunvaihtoja, niin mistä sä hommasit niitä akkuja? Minkälainen työ on akun vaihtaminen autoon? Se on, se riippuu tietysti millainen malli, koska pari valmistajat niin kuin yrittää niin kuin vähän estää tämä, mutta itse niin kuin vaihtotyö se on aika helppo, koska yleensä nämä generaatiot ovat aika samoja, esim. Niin kuin Nissan Leaf tai BMW i3, niin ne fyysiset mitat ovat niin kuin täys samaa, niin se on vaan tuommoinen 300-400 kilogramma akku ja sä otat se irti ja laitat uusi paikalle. Ja mä oon ostanut niin kun kaikki akkupäkkiä niin kun Norjasta, koska se on edullisin tapa niin kun, ja ostaa akkuja. Onko se ollut jostain kolariautoista vai? Kyllä.
melkein kaikki akkut tulee niin kuin kolariautosta. Ja se saatavuus on tosi hyvä tällä hetkellä. Mä tarkistin vaan, oliko se eilen yksi paikka niin kuin Oslossa, heillä oli yli 130 Tesla-akkuja niin kuin myynnissä, niin oho, kyllä löytyy helposti. No jos mä nyt haluaisin Teslaan sieltä ostaa käytetyn akun, vaikka vaan semmoiseen vanhaan Teslaan, tai sitten kotiakuksi, niin minkälaisissa hinnoissa ne liikkuu siellä Norjassa, kuinka paljon pitää maksaa? Se riippuu. Just tämä Tesla, se on aika hyvä vaihtoehto. Tesla Model 3, ehkä yksi vuotta vanha akku. Tämä pienin malli, onko se nyt 55 tai 65 kilowattituntia, nyt mä en muista, mutta se maksaa suht 4 000. Siis sehän on ihan lapselle hinta, jos vertaa siihen paljonko 10 kilowattitunnin kotiakku maksaa. Kyllä. Se voi olla 10 000, niin tämä OM-akku, kyllä. No mites muuten tuommoinen Teslan akku, pystytkö sä vaihtamaan myös esimerkiksi Model 3 akun sun pajalla? Tällä hetkellä mä en tekee mitään niin kuin vaihtotyöt, koska valitettavasti mun aika ei riittää. Ymmärrän. Kun mä aloitin, tämä oli ennen, mä otin tämän niin kuin kempaava työ, niin mä oon täällä Vaasassa ehkä päivittänyt 15 Nissan Leafia ja yksi niin kuin BMW i3, mutta mä huomasin aika nopeasti, että mun aika ei riittä, niin tällä hetkellä mä yritän vaan niin kuin kehittää uusia ratkaisuja ja lisää ja tapoja päivittää vanha auto. Kysyn tähän vielä, että onko se keksinyt tavan hyödyntää Teslan akkuja, just esimerkiksi Model 3 akkuun, niin kotiakkuna? Kyllä. Tesla Model 3 ja Tesla Model Y-akkuja ovat niin kuin täys sopiva nyt mun ratkaisunkaan. Mahtavaa. No hypätään sitten näihin sun ratkaisuihin. On ollut aika kauan puhetta jo tuolla keskustelupalstolla tai ihmettelyä sitä, että minkä takia ei ole tullut tämmöistä CCS-CHAdeMO-adapteria, että ne Leaf-kuskit voisi lataa CCS-pikalatureilla. Niin mistä tämä oikein johtuu? Tähän varmasti on olemassa hyvä syy. Joo, no jos me otetaan tämä koko juttu, CHAdeMO versus CCS, niin kuten melkein kaikki tietää, niin ehkä 10% töpselejä täällä Suomessa on CHAdeMO, ja ne hävii kohta. Melkein kaikki uudet autot käyttää CCS. Tämä on vähän surullinen juttu, koska teknisesti CHAdeMO on parempi kuin CCS, jos sä mietit tämä luotettavuusjuttu, mutta no joo, CHAdeMO maksaa vähän varmasti joku royalty fee, jos sun auto käyttää CHAdeMO, niin melkein kaikki valmistajat käyttää nyt CCS. Mutta siis tämä ongelma on nyt, että kun CHAdeMOt hävi, niin kaikki nämä Leaf-kuskia, no aika iso pettymys sitten, kun sä et voi ladata sun auto, mutta onneksi on tulossa ratkaisua, just nämä CHAdeMO to CCS-adaptereita. Ja se on vaan aika kysymys, ennen me näemme nämä uudet niin kuin adaptereita markkinoille. Löytyy pari konversiot jo Suomessa, joka käyttää esim. Vanha BMW i3 latausmoduuleja, missä on niin kuin laitettu niin kuin vaan CCS tai CCS retrofit paikalle. Löytyy myös Ruotsissa pari Leafeja, joka käyttää tämä täysin sama ratkaisu. Eli CCS-pistoke on jälkiasennettu CHAdeMO-portin vierellä. Ja tämä on aika fiksu ratkaisu, koska sitten sä voit käyttää CHAdeMO ja CCS. Sitten se haittaa, mitä töpselle on saatavilla. Ja. Löytyy myös nämä kiinalaiset yritykset, joka tekee niin kuin pieni adapteri, 30 senttimetrin pitkä adapteri, niin kuin väli dongle. Tämä ei ole täys toimiva vielä. Mä oon just tämä viikko, tämä on aika tuore tuote, niin mä oon vähän puhunut tämän valmistajan kanssa. On pari testaustuotteet jo Euroopassa, mutta tuote ei ole niin kuin valmis vielä. Mutta se on tulossa. Ja kun mä toivon, että ne saa tämä hinta myös alaspäin, koska tällä hetkellä se adapteri on aika kallis, se maksaa niin kuin noin 1 000, niin se on aika iso investment.
Mutta se on tulossa ja löytyy myös kaikki nämä open source-ratkaisut myös. Mä oon aloittanut rakentamaan mun oma adapteri, mutta osat maksaa aika paljon, niin vaikkapa tein itse ja säästin, niin kaikki osat on kuitenkin 600 €. Niin mä toivon, että tämä kiinalainen adapteri tulee niin kuin hitti. Se olisi kyllä hyvä. Sä olet siellä Kempowerilla ja Vaasassa taidat pääsääntöisesti tehdä töitä. Mitä siellä Kempowerin Vaasan toimipisteessä tehdään? Joo, tämä Kempower Vaasa se on enemmän niin kuin R&D-center. Mä en tiedä, jos teillä on joku tuleva haastattelu tai jos tämä toinen haastattelu on tullut jo, mutta MCS-kehitys on se idea Kempower Vaasan kanssa. Mutta kuitenkin mä oon siellä, se on pieni niin kuin huolto-osa myös. Meillä on pari huoltoinsinööriä, joka asuu myös Vaasassa, joka käyttää Kempower Vaasa. No, sä sanoit, että sä oot siellä huoltoinsinöörinä, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Mitä sä teet? Kempowerin huoltoinsinööriä pitää niin kuin kaikki laturit rullaamaan maapallon ympäri. Ja olemme niin sanoitettu third line support. Yleensä kun joku CPU tai joku ostaa latureita, niin ne hoitaa itse tämä first line support, eli tämä asiakaspalvelu. Ja jos joku saa ongelma laturien kanssa, niin ne soittaa suoraan heidän niin kuin palvelunumerolle. Sitten löytyy myös second line support, mitä on huoltopartnereita maapallon ympäri. Ja sitten Kempower on tämä third line support. Eli jos huoltopartnerit ei saa laturi toimimaan, niin sitten ne ottaa yhteys meidän kanssa. Eli sä hoidat ne kaikista vaikeimmat jutut. Kyllä. Pitääkö joskus mennä paikan päälle vai onnistuuko se yleensä ihan sieltä toimistosta? No, kuten te näette kautta tämä webcam, no kuuntelat ei, mä istun kotona tällä hetkellä. Ja sanoisin, että ehkä 99% me saamme niin kuin hanskattu niin kuin etänä. Se, kaikki meidän laturit sisältää 4G-modeemi ja se on aika fiksu, että me voidaan vaan niin kuin korjaa aika paljon niin kuin etänä. Ja Kempowerin laturit ovat myös aika robust ja redundantteja, että löytyy paljon niin kuin tehomoduuleja ja satelliitteja ja pistoketeja, niin se on yleensä mahdollista saada laturit toimimaan ilman joku osa, kunnes niin kuin saadaan huolto tilattu paikalle. No mitä niistä latureista sitten menee rikki? Mä ymmärrän sen, että jos vaikka pistoke menee fyysisesti rikki, kun se tippuu maahan, niin sehän on sitten selvä, mutta jos sä sanot, että valtaosa sä pystyt hoitamaan sieltä kotitietokoneelta niin sanotusti, niin mitä siinä tapahtuu ja mitä sinä teet sille? No riippuu tietysti, kun sä sanoit, että jos jotain fyysisesti menee rikki, niin me ei voida niin kuin korjaa sitä, mutta me voidaan niin kuin ohjata pois, jos näemme, että joku osa, esim. Triplakabinetti, kolme tehoyksikköä, jos yksi osa menee rikki, niin voidaan vaan rekonfiguroida ja käyttää nuo kaksi, joka on jäljellä, kunnes me saadaan toi kolmas niin kuin korjattu. Esim. Jotain tuommoista. Mutta se on aika vaikea sanoa. Siis tämä koko huoltoalue, se on aika niin kuin laaja, ja me ei vaan hoideta niin kuin laturien korjaus, mutta se voi myös olla niin kuin koulutus, softapäivityksiä, tehdään myös niin kuin yhteistyö auto- tai ajoneuvovalmistajien kanssa. Esim. Jos heillä on joku uusi proto-ajoneuvo tulossa, niin voidaan niin kuin etänä niin kuin antaa tuki, jos jostain syystä lataus ei onnistu. Ja myös paljon muuta. No, tekemistä riittää. Se on mukava kuulla. Hei, kiitos Dala suuresti, että tulit meille vieraaksi. Oli mukava kuulla vähän, että mitä kaikkea sä oikein touhuat. Kiitos. Joo, ja niin kuin itselle jäi tästä nimenomaan tästä laturien korjaamista ja huoltoinsinöörin työstä
mieleen, että se ei olekaan sitä, että otetaan työkalupakki mukaan ja mennään fiksaamaan jotakin ja 10 milliä avain on aina hukassa, vaan sehän on käytännössä niin kuin tietokoneen ylläpitoa. Kyllä. Hei, kiitos Daniel Öster ja odotamme innolla taas uusia keksintöjä ja seikkailuja ja videoita, niin toivottavasti niitä laittele taas sitten tulemaan joskus. Janne, mitä sulle jäi päällimmäisenä mieleen tuosta Eki ja Dalan juttutuokioista? No, tämähän tyylikkäästi oikeastaan päätti tämän juttusarjan, mikä meillä on tänä vuonna ollut, eli tämä yhteistyö Kempowerin kanssa ja siitä niin kuin kokonaisuudesta niin kuin jäi tosi vahvasti mieleen, että miten liikenteen sähköistymistä voi edesauttaa ja edistää, vaikka tulee ihan erilaista taustoista. Et meillähän on ollut tässä insinööriä ja nyt oli myyntimiestä ja propellihattua ja viestintäpäällikköä ja toimitusjohtajaa. Ja tämä on vaan yksi yritys kuitenkin, Kempower, kaikkien muiden joukossa. Joo, ja siellä on valtava määrä tietysti rooleja, mitä ei olla tässä ollenkaan käsitelty, että siellä on ihmisiä kasaamassa niitä laitteita ja tekemässä koodia ja on lähettämässä tavaraa yömässä. Joo, niin kuin mahdollisuuksia riittää, jos tämä kokee sydämen asiakseen, mitä nämäkin herrat muuten ihan varmasti kokevat. Aivan varmasti. Ja mä nostan hattua kyllä Dalalle. Kyseessä on siis tämmöinen oman elämänsä Pelle Peloton, joka on tehnyt vaikka mitä mielenkiintoisia projekteja, ja niitä kannattaa kyllä YouTubesta käydä Dalan kanavalta väijymässä. Joo, toinen juttu, mikä jäi tuosta Danielin haastattelusta mieleen, oli se, että yhä enemmän ja enemmän tulee olemaan sille vanhempien sähköautojen korjauspalvelulle kysyntää, että kun häneltäkin niitä kysytään, mutta kun ei tietysti ehdi tehdä enää, kun tekee nyt päivätöikseen näitä Kempowerin hommia, mutta pari akkukorjaamoa on ja varmasti lisää tarvitaan sähköautoihin erikoistuneita korjaamoja. Ja niitä varmasti myöskin tulee, sitä en epäile yhtään. Kyllä, mä uskon myös. Ja sitten toinen juttu on se, että jos tuon pystyy niinku tuotteistamaan tuon käytetyn akun kotikäytön, niin tuo on niinku omakotitalo asujalle, tai miksei jopa joihinkin pieniin taloyhtiöihinkin, niin aivan loistava ratkaisu. Että tuommoinen iso akku, sä saat niinkö 5-6 kertaa isomman akun, kun otat sen käytetyn auton akun, versus että ostat kaupasta semmoiseen uuden, hienosti paketoidun akun. Joo, toi on aivan järjettömän halpa hinta. Niin kuin tuossa äsken mainitsitkin, niin semmoinen 10 kilowattitunnin akkupaketti, niin kyllä se oikeasti maksaa 7 000–10 000 euroa. Niin juu. Jos Norjasta saa niitä akkuja, mitä 4–6 tonnia tällaisen summahuntturalla, niin siinä on sitten kapaa jo sen 50–60 kilowattituntia. Totta kai se vaatii muutakin, mutta pelkä se akun hinta, niin mä pidän sitä naurettavan halpana. Todellakin. Ja se on myös hyvä siinä mielessä, että jos se akku on käyttökelpoinen edelleenkin autokäyttöön, vaikka se alkuperäinen auto siitä ympäriltä on rusentunut, niin sitä myötä, kun meillä alkaa olla näitä 200 000–300 000 kilsaa ajettuja sähköautoja, ja jos akkutaku on mennyt umpeen, jos sattuu käymään niin, että se akku menee rikki ja niinhän voi käydä, niin sitten löytyy käytetty markkinalta järkevään rahan. Eihän kukaan 10 vuotta vanhaa Avensikseenkaan mene tuonne Toyotan tiskille ja osta 7 000 uutta polttomoottoria. Niin miksi sitten sähköautoon pitäisi ostaa uusi akku välttämättä, jos on vaikka 10 vuotta vanha sähkäri? Kyllä. Ja voisi kuvitella, että aika hyvin tarkistetaan ne akut ennen kuin niitä laitetaan sieltä kolariautosta sitten uuteen autoon. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia Kempowerille tästä vuodesta. Tämä oli ilo olla yhteistyössä ja me nautimme siitä suunnattomasti. Oli mukavia tarinoita matkan varrella. Todellakin. Kiitos myös Autotalo Amperilla, joka oli toinen sponsori tässä jaksossa. Unohtamatta meidän ihania patroneitamme,
etenkin pääsponsorimme Jussi Jaurola ja sponsorit Eräkettu, Harri Ruuttila ja Mr. Anonyymi. Lisäksi kiitokset muille patroneille Antti Tuominen, John Erik Sivula, Martti Saksala, Anssi Alanampa, Antti Annala, Ari Hyvänen, Ari Laakso, Aurinkosähkömies, Harri Jokinen, Harri Kahra, Ilkka Rytkönen, Jani Sinimaa, Jere Kataja, Jimi Voutilainen, Jiska Ruei, Jussi Hiatala, Kalle Holma, Kari Asikainen, Konsta Sappinen, Matti ja Heikki Eskola, Matti Jouhkimo, Miikka Karhuluoma, Mika Keskiheikkilä, Mika Reinikka, Mikko Kaltiokallio, Niko Anttila, Niko Ostrov, Odo, Olli Vähätalo, Oskar Kaarsson, Otso Lahti, Pertti Pääsky, Petteri Laaksonen, Sauli ja Samuelius Liin, Teemu Hille, Teemu Lehtinen, Timo Välenoja, Vikke Niskanen, Ville Oela ja Jenni Ekholm. Kiitos. Kiitos kaikille ja ensi viikolla sitten Sähköautomiehet jakso 200. Se on vuoden viimeinen jakso ja onneksi formaattimme on Antti Podcasti, koska sitä äänittäessä olimme ilman rihman kiertämää. Sähköautomiehet. Ei puhuta pakoputkista.